Soon it won't be long. Keep on, keep running. Aloitapa päivä teille kaikille, se oli Silent Gamer täällä taas, ja tänään meillä olisi tarkoituksena pelata taas jälleen kerran vähän Brawl Starsia. Yllätys, yllätys! Mä en nyt niinku taas jälleen kerran, mä en ole pelannut yhtään tänään, niin meillä olisi chanssi saada Big Boxi, mutta meillä olisi tarkoitus pitää tätä Big Gamea. Big Gamea. Meillä on 25 tikettiä. Joten mennään 15. Mennään 15 ja 10. Tai sitten mennään 10. Nyt tää on liian nopea matikka. 10 ja 5. Jestä sentään, että on liian vaikea matikka. Koska nyt tässä ei ole väliä, että mitkä pokaalit on. Tässä, mitä mä sekoilen. Otetaan vaikka koltti. Meillä ei ole mitään chanssia saada koltilla 10 tästä. Mennään vaikka sitten sillä 5 Leonille, koska ei jaksa käyttää 10 tikettiä pelkästään Leonia. Mä käytin jo muutaman, mutta en mä päässyt bossiksi. Aika yleensä kyllä mä pääsen bossiksi, kun mä vedän boss fightteja. Vitsi, mä hetken aikaa luulen, että mä olin bossi. Se on ai, meillä on Poko vastas. Ei muuten ollut lähelläkään. Poko ei ole mikään maailman parastas kyllä, koska sen hiile ei tee paljon damagea, mutta sen toi kyllä tekee toi normi-isku, tekee ihan okosti damagea. Ei paljon, mutta se lähti sopivasti, että se kerkee tappaa mut jo 20 sekunnissa. Paljon se tekee, eikö se ole joku 900? Vai tonnin, mä tiedä. 1200, joo. Ja hei, viime kerralla, kun mä käytin kolttia pelkästään, niin mä käytin autoaimia, mutta kun ne robotit on niin huonoja, niin sen takia mä käytän autoaimia. On tää Pokokin aika huono sinänsä, mutta sit mä käytän sitä pelkästään sit, kun se on aika tuossa niinku vieressä. Osuin kerran. Ui vitsi. Minuutti 15. Tää on kyllä aika helppo matsi sinänsä. Pistäkää kommenttiin, että mikä on teidän enkka tappajan tätä bossia. Mulla saattaa olla videolla mun enkka. Mä en oikeesti muista. Mutta sen verran mä kyllä muistaisin, että se olisi videolla sen mun enkka. Te voitte käydä kattoo sit. Mä en oikein osaa pistää sitä tonne linkkaa sitä. Tai mä ehkä osaankin pistää sit. No joo. Mä pistän tuonne descriptioniin sen linkin sit videosta, jos mä löydän se. Se oli yllättävän vaikea toi. Mä jotenkin oletin, että me saadaan niinku alle 2 minuuttiin toi. Mut toi menikin sittenkin yli sen rajan, että me ns voitettais se. Kyllä me kyllä yhtä paljon melkein saatais siitä kun normisti niitä pokaaleja, niitä vitsin kolikkeja. Jes, sain osattua siihen viimeisen kerran vielä, voitin sen. GG. 10 sekuntia oltiin myöhässä, tai oikeastaan 11, jos me haluttais voittaa se. 180, me saadaan siitä 2 boksia. Ei paha. Ei saa kuitenkaan mitään uutta tuu. Sori, aluksi mä vedän nyt tätä Big Gamea. Joo, niin kuin mä sanoin, täältä saa nykyään tällaisen ihanan napin kuin Do Not Disturb. Eli älä häiritse. Se on niin kuin maailman paras nappi ikinä. 10 ja mennään sit 10 vaikka. Olisiko ehdotuksia? Mulla ei. Mennään vaikka, ei mennä Pamille eikä Dynamite. Mennään Nitalla. Mä oon pitkä aika mennä Nitalla. 10 nyt on ihan mahdotonta saada bossi, mut. Joo, mä ajattelin kanssa, että ihan mahdotonta saada bossi 10. Tai no ei se mikään mahdoton oo, mut. Kuinka monta kertaa mä oon saanut bossin 10? Ehkä kerran. Sekin saattaa olla videolla. Mut sitä mä nyt en linkkaa. Mä ostin sen Goldille sen skin. Mä käyttää sitä äsken ollenkaan.
Eihän mä käyttänyt sitä äsken. Lol. Mä niinku ostin sen viime videosta, niinku ihan edellisvideosta ihan tarkoituksella, että mä käyttäisin sitä. Ja sekä mä edes käyttänyt sitä. That is lol I say. Tää koltti on kyllä helppo. En kuole, en suostu kuole. Nyt mulla ei taas yhtään mitään puhuttavaa. Mitä tässä nyt olisi? Tänään ei tule rakekuitteja, koska ei tästä miinusta yhtään, eikä plussaakaan. Se oli kyllä viime kerralla, oli kyllä aika etsi. Mulla meni niin hermot. Mulla menee kyllä kohta hermot, jos mä en pääse bossiksi. No ei oikeesti. Ei oikeesti. Ui vitsi. No siitä mä teinkin yllättävän paljon damagea siihen. Tää oli yllättävän helppo. Silloin myöhästyttiin viime kerralla joku 15 sekuntia, mutta nyt saadaan niinku aika-ajoissa. Aika-ajoissa. Toi kuulostaa niin formulalta. Saisinko mä vedettyä? Ehkä mä vielä venaan siihen. Jes, 2 kertaa aina vetää bossi. Ei paha, ei paha. Ja siinä kyllä mitään väliä ole kyllä, mutta silti jos 2 kertaa sen saa, niin ihan kova. Okei, näköjään siitä saa enemmän. 2 boksia suoraan. Avataan nyt tässä vaan, kun ei meillä tässä mitään muutakaan tekemistä tässä välissä. Mennäänkö sitten kerran vielä 5. Käytetään meidän kaikki loput. Ja satsataan kerta menee vielä yhteen. Ja nyt kerran, okei, sori. Tai sitten kuulee taas jotakin ääniä. No comments. Kaikki tulee nykyään bullilla tähän. Mennään bullilla sitten kerran, kun se on 10 rankki. Mä lupasin, mä menen Leonilla. Niin mä menen Leonilla. Koska why no? Mulla on hyvä chanssi päästä bossiksi, koska nyt mä en oo pitkään aikaa ollut bossia. Ei! Damn it. Ei päästy. Mä en milloin viimeksi pelannut Leonilla, oikeesti mä en muista. Varmaan tyyliin viime Big Boss. Meinasin kuolla saman tien. Joinks. Ui vits. Toi ihan turha. Mä en tykkää oikeesti tosta Leonin uutista tästä näissä matseissa, kun mä ajan bossina. Se on ihan turha. Te ootte ilmeisesti kuullut sit, tai mä ainakin toivon, että jotkut teistä on kuullut siitä uudesta Kaarlista, siitä tyypistä, se superrare, pitäisi tulla nyt tässä kuussa. Oostako otetaan maaliskuussa, niin pitäisi tulla maaliskuussa. Se on vaan superrare, joten se on ilmeisesti, jopa mäkin ehkä voisin saada se. Ehkä. Mitkä väistöliikkeet. Nyt ei tule kyllä erikseen mitään. Erikseen ei tule mitään väistöliikkeitä. Mitään videota. Mä teen tätä hetkeä videoita, jos mä tein väistöliikkeitä. Mitä ihmettä mä selitän? Mä näin yhden jonkun kommentin siellä aikaisemmissa videoissa, tai viime videossa mä muistan enää, että pitäisikö voinko mä tehdä funny momentsia? Mä teen funny momentsia saman tien sen jälkeen, kun mä saan jollakin 400 pokaalia, mä rushaan sillä koko ajan, että mä saan replayt. Koska mä en oikein niinku kuvaa niinku tosta vaan niitä niinku sattumoiset, sattuu tulemaan just hyvä funny moments kohta. Tää koltti on kova. Heti kun sanoin. En suostu. Joo, ei! Vitsi sentään. Toi laskettiin muuhun, koska mä koskin siihen melkein viimitteeksi. Paljon minuutteja se oli? Eihän kyllä yhtä. No, ei se haittaa. 95 kerran me vedetään vielä 1 boksi tosta vielä. Varmaan, mikä se on meidän 5. boksi tänään. Ja, oho, 1 eventtiketti jopa. Mentäisikö yhdellä vielä?
Miestas sentään, me kertaan menemään vielä yhdellä, niin mennään nyt sitä bullilla sitten. Angry Bull. Mä oon oikeesti miettinyt sitä... Ei. Liian aikainen too early juttu. Niin mä oon oikeesti miettinyt sitä Funny Moments juttua, että viittisikö. Että viittis oikeesti, niinku, se on ihan hyvä idea, oikeesti. Niin, mulla on tää ensimmäistä kertaa, kun mä käytän bullia tämän jälkeen. Tämän jälkeen, kun mä oon saanut sen ihmejutun. ihmejutun. Sen Star Powerin ihan siis suomen englanniksi. Koska eihän se suomea ole ja englanniksikaan sitä ei voi kutsua. Vitsiä mä selitän. Mitä ihmettä mä teen? Tuo on kyllä hyvä tuo Jessi. Tai sit mä en vaan osaa käyttää pullia. Pakkohan se nyt oli jotakin tehdä. Nyt sit mä inhoan ton Jessin turret. Ehkä olisi kannattanut mennä Jessille. Me ollaan nyt viime videoissa saatu. Viime Big Boss videossahan me saatiin Jessillä just. Saatiin Jessillä just se uusi ennätyskin. Hyvä, että se pisti sen tonne noin. God, mä oon huono tällä bullilla. Mulla on se 16 rankki, se oli mun ensimmäinen 15 rankkikin vielä. Gosh, mä oon huono tällä lol. Niin no, jos menee bullille jonnekin puskamappiin, niin se on helposti yhdessä päivässä 16 rankki. Me ei nyt kyllä varmasti kerätä, meillä on tässä 10 sekuntia aikaa. Se olikin tossa puskassa. Nyt ei oo autoa, nyt kauhea rämpyti ihan täysin tätä näyttää. Kerkäisis mä vetämään En varmaan kerkäis sinne asti menemään. Jes, kerkä, jes, let's go, taas tapoin ton tyypi. Jes, tässä sentään, meillä on kauhea putki päällä. 18, ei me varmaan saada. Ja nyt meillä olisi sen verran videoitakin, että... Sen verran meillä olisi tässä videossa pelattu pitkäimi, että eiköhän tää nyt olla tässä. Eli kiitos kun teitte tämän videon. Pistäkää ehdottomasti likea, jos tykkäsitte, ja subscribe, jos te tykkäsitte vielä sitäkin enemmän. Ja kellokin päälle, että tiedätte kaikki sitten, että milloin ilmoitukset tullaan. Mutta joo, ei se enempää helpetyksiä, ja se olisi moro. Like